No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Miten sä niinku kehtaat valittaa, että sulle ei ole rahaa, kun katsoo tota sun autos, mitä sä yrität korjata? Kyllähän tossa, kun ostat vähän Jeesus-teippiä ja spraymaalla. Ota toi mun verkku tosta, et pääset kotiin, mutta älä sit saatana oo sen kaasupolkimen kanssa kauheet. No terve, terve! Mikä oli pojalla? Ota toi mun verkku tosta. Kauhean tiukkana, kun kyllä se ottaa sitä bensiiniä jo aika kovasti toi kone. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei oo kyllä kulta, mikä täällä kiiltää. Kyllä se on ehkä optimismi ja haaveet, mitkä sulla niinku kiiltää, että toi auto ei ainakaan. Tää on tietty vähän kiusallista mulle, mutta tos kuntoon. Tuot se sitten takaisin ja näin me vaihdetaan päittäin. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei toi mikään häävi oo toi sun ruostekasas, mutta auto se on, kun siinä on 4 rengasta, rattia, no moottorista puuttuu puolet ja vetävä pää on väärä. Mutta saadaan me sitä varmaan sellainen kauppakasti. Sulle voit Teimolta käydä hakee muroja ja mehua sitten. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä?